Eli taistelu on hävitty, mutta voitettavaa on. Jos kerran ihmiset haluavat syödä paskaa, ehdotan, että alamme tuottaa heille sitä. Mitä? Ihmiset on kiireisiä eivätkä jaksa kokata itse. Ehdotan, että avaamme valmisruokalinjan, jossa tuotamme ihmisille paskaa ja myymme sitä marketeissa. Vetoamme erityisesti kiireisiin lapsiperheisiin, jotka ovat valmisruokien kohderyhmää. Meillä on jo sloganikin. Meidän äiti vääntää teidän äitien paskat. Mitä sanotte? Yksi kysymys. Kuka ne tekee? Siis, että jos haluamme 100 pakettia päivässä jokaiseen supermarkettiin, niin meillähän pitää olla aika paljon ihmisiä ihan vaan tuottamassa sitä tavaraa. Kuulostaa aika kalliilta, jos miettii tuntipalkkoja. Koska olemme ruokateollisuus, emme tietenkään tuota sitä luonnollisesti, vaan keinotekoisesti. Kyllä sitä pystyy teollisesti tekemään. Se ei ehkä maistu ihan samalta, mutta periaatteessa samaa paskaa se on. Toki siihen joudutaan lisäämään säilöntäaineita, ja siinä ei ole senkään vertaa ravintoa kuin aidossa tavarassa. Kuulostaa hyvältä. Ihan vaan tarkistan, että ymmärsin oikein. Me aiomme myydä ihmisille ulostetta, mutta lisätä siihen myrkkyjä ja ottaa siitä pois kaikki terveellinen. Niin. Okei, tarkistin vaan.